Haaste ystäväsi vastaan. Sporttideitin avulla voin myös kisailla ystävieni vastaan. Ehkä haluan selvittää, kumpi minusta ja ystävästäni saa juostua enemmän seuraavan 2 kuukauden aikana. Valitsen yläpalkista haasta painikkeen alta kohdan haaste ystäväsi vastaan ja sieltä urheilulajin juokseminen. Seuraavaksi valitsen haastettavan ystäväni. Voin myös haastaa jonkun Facebook-ystävistäni, joka ei vielä käytä sporttideittiä. Valittuani haastettavan voin antaa haasteelle kuvaavan nimen. Lisäksi valitsen haasteen alkamis- ja loppumispäivämäärät. Tällä kertaa haluan kisailla ajasta, tarkemmin sanottuna siitä, kuinka paljon kumpikin juoksee yhteensä. Valitsen siis kohdat aika ja suoritusten yhteenlaskettu arvo. Vaikka haasteeni on lähtökohtaisesti ystävääni vastaan, haluan, että muutkin voivat liittyä kisaan mukaan. Laitan vielä loppuun henkilökohtaisen viestin ystävälleni ja lähetän haasteen matkaan. Haasteen sivulla näen haasteen yksityiskohdat sekä kaikkien osallistujien sijoitukset. Voin myöhemmin palata haasteeseeni valitsemalla yläpalkista minä ja sieltä haasteet. Kaikki merkitsemäni urheilusuoritukset näkyvät suoraan niissä haasteissa, jotka koskevat kyseistä urheilulajia. Kun siis minulla on useampi juoksemiseen liittyvä haaste käynnissä, voin merkitä siihen liittyvän suorituksen painamalla painiketta merkitse. Valitsen urheilulajin, ajankohdan sekä sen, kuinka monta minuuttia juoksin. Voin myös merkitä, kuinka monta kilometriä juoksin suoritukseni aikana, jos esimerkiksi joku haaste mittaa kilometrejä ajan sijaan. Merkitsemisen jälkeen suoritus näkyy suoraan kaikissa haasteissani ja voin siirtyä pohtimaan seuraavaa urheilukertaa.